Tiesithän, että kiinteistön omistajana vastuusi on pitää kattoturvallisuudesta huolta. Nyt on aika tarkistaa, että kaikki on turvallista ja määräysten mukaista. Nuohooja työskentelee päivittäin korkealla. Ja korkealla työskentelyssä riskit ovat suuret. Katolla liikkuvan henkilön tulee voida luottaa siihen, että kulkutiet ovat kunnossa ja turvalliset käyttää. Kattoturvalaitteiden säännölliset tarkastukset ja huoltotoimenpiteet ovat tärkeä osa katoilla työskentelevien henkilöturvallisuutta. Kodin turvallisuudesta huolehtiminen on yhteinen vastuumme. Tämä koskee myös kattoturvatuotteita. Kiinteistön omistajana huolehdithan kattoturvatuotteidesi kunnosta ja niiden säännöllisestä tarkastamisesta. Kattoturvatuotteet. Kattoturvatuotteiden tulee täyttää niille asetetut vaatimukset ja ne tulee asentaa asianmukaisesti. Asiantuntijoiden avulla varmistat parhaan mahdollisen lopputuloksen. Kattoturvallisuus on tärkeä osa koko kodin turvallisuutta kaikissa olosuhteissa. Kiitämme yhteistyökumppaneitamme. Turvallisuus on meidän kaikkien vastuulla. Tehdään se yhdessä.